Joo, katsotaanpa tämmönen unboxing, eli minä olen Runni. Kylpylälle tuli, ajoin jokkeen pitkin ja kävin postissa. Siinä on posti tuossa saametrin piässä, niin ihan vesiä pitkin piässä, jos on. Ja mitäs siltä on tullut? Mikä semmonen kaveri? Hummingbird Helix. Sirp GPS. Eikä kaiku luottaa. Kaiku luottaa ja sitä lähettää sitten 7-tuuman näytölle ja sitä lähettää sitten testailemaan. Se testailemaan tuossa ja siinä on sitten kartta. Karttaohjelma. Sillä pystyy tekemään sitten omia karttoja ja luottailemaan sun muuta. Ja sitten sitä on tullut rapala, eli nämähän on nyt tuttuja. Otetaan niinku alakkuun päin, mennään tuossa kalastuksessa, niin poppereita. Erilaista popperia. Siinä on muuten hyvä väri. Semmosia poppereita. Semmosta. Tuossa on kansa, hyvä väri. Eri kokoisina noita. Sitten siinä on toppaterli, niin eri toisenlaista pinturia. Skitter V, tämä oli tuo nimi. Tuon näköinen. Että kunhan siinä pinturi ruppee tuon haakin ottamaan, niin lähettää sitten skitter poppereita testailemaan ja näin, niin siinä on hyvää läjää niitä ja VK-storeista löytyy kaikki popperit. Itse asiassa tämä on VK-storeissa kampanjassa tämä Helix 7. 499 oli tämä hinta. Mutta tämä lähettää sitten, pitää laitella venneeseen kiinni ja sitten katsellaan tarkemmin, kun se on tosi toiminnassa. Mutta ei mitään näihin kuvia tunnelmiin.